Ei juu. Pääsit videolle mukaan. Ei juu. Ei juu. Tule tänne, tänne näin. Tule, tule. Moi. Siihen viereen istu. Istu siihen. Nyt he sun reagoidaan. Kyllä. Oh, kunnon gangster. Istu. Eli moikka vaan kaikille, se on Tikstuu täällä ja Hessu ja Iskä. Tänään me reagoidaan puhelinkieltoihin, mitä lapset tai aikuiset on saaneet. Jotkut on tosi outoja, jotkut aika hulluja ja tänään me katsotaan niitä. Iskä ei vielä nähnyt niitä ollenkaan, mutta mä oon, koska mä valitsin ne. Ja aine Hessukaan ei vielä nähnyt niitä. Ootko sä nähnyt ne kuvia? Okei, se näköjään on näin. Siis mitä aikuiset on saanut? No ei. Ei, se oli vitsi. Eli tällainen käyttäjä kun... Ei niin. Lähde mikään, kun nyt ollaan reagoimassa. Eli tällainen käyttäjä kun puhelinkiellot. Tältä mä oon ottanut niitä kuvia. Käykää seuraamassa puhelinkiellot Instagramissa. Mutta eiköhän oteta ensimmäinen kuva täältä näin. Sutsu. No. Älä katso. Älä katso sieltä niin yhtään mitään. Ensimmäinen puhelinkielto. Sain puhelinkieltoa, kun olin kattonut aamulla 3 tuntia kännykkää. En ollut syönyt aamupalaa tai pessyt hampaita. Viikoksi otettiin puhelin pois. Niinku 3 tuntia ollut aamulla puhelimella. Ei oo syönyt aamupalaa eikä pessyt hampaitakaan. Niin otetaan viikoksi puhelin pois. Se on ihan sitä normaalia sun arkea. Eikä oo. En mä ainakaan 3 tuntia. Kyllä mä nousen ylös, sit mä menen suoraan alakertaan, sitten mä syön aamupalaa ja puen päälle ja sit mä menen koneelle. Tuo on ihan totta, siis tosta kyllä 5/5 vanhemmille pisteet ehdottomasti. Tälleen pitää olla, että selkeät säännöt on hommissa ja kaikki niinku perusasiat pitää ensin hoitaa, sitten voi hetken aikaa olla puhelimella. Eli hampaat pitää pestä, aamupalat pitää syödä ja sänky pitää olla pelattu. Ja niin, mutta miksi me otetaan viikoksi pois? Eiks viikko? No mut se on viikko ihan hyvä. No viikko. Joka kerta kun säkin oot ollut viikon kotiarehtissä puhelimen osalta tai tietokoneen osalta, niin se sun toimintahan korjaantuu sen viikon aikana ihan erilaiseksi. Niin. Täällä on siihen asti aina semmonen zombien haahuille, ei puhu mitään. Ja sitten kun on viikko silleen, että ei saa puhelinta käyttää tai tietokoneita, niin tulee ihan eri poika muuttaa asumaan. Seuraava puhelinkielto meillä on tällainen, että kaveri vingutti mutsin ja faijan luottokorttia, niin kun ne sai jonkun 1000 laskun himaa, niin kaveri oli vuoden ilman kännykkää. 1000 laskun. Oi Jeesus. Kyllähän tuossa vois vähän repiä hiuksia päästä. Niin omasta kuin sunkin päästä. No. Vaikka se ehkä kiellettyä, mut siis tässäkin tapauksessa niin osittain kyllä vanhempien täytyy katsoa myös vähän peiliä, että miten on mahdollista, että pääsee 1000 vinguttaa luottokorttia. Niin ja niinku mä en ylipäätään ymmärrä sitä, että niinku miten jättää jonkun luottokortin niinku sillain lapselle käyttöön, koska totta kai se voi tehdä sille ihan mitä vaan. No sit niinku... Eikä sitä, niin kyllä tosta varmasti vihane olisi ja kiukkunut ja näin, mutta kyllä siinä niin kuin viime kädessä niin kyllä täytyy vanhempien muistaa myös itse se, että miten omaa luottokorttia antaa, että kyllähän säkin oot mun luottokorttia käyttänyt, mutta aina on pyyhitty kaikki luottokortit. Niin ja aina on lupa. Niin ja siis kaikki historiat on pyyhitty pois, se luottokortin numerot ei jää mihinkään tonne Steamin maksupalvelulle, että sä pystyisit linkoomaan niillä. Että. Ja kyllä jos tämmönen juttu paljastus, että sä käyttäisit ilman lupaa luottokorttia tai jotain, niin kyllä sitä en tiedä millainen penaltti tulisi, mutta rankkua tulisi, sitä se tietäis kyllä. Mutta täytyy vielä sanoa tästä, kun jotkuthan donaa aika hullusti YouTubessa, on huomannut joillekin suomalaisille YouTubettajille joku on donannut 500 €. Joskus on donannut 1000 €. Niin mä niin kun, koska ei nyt kukaan niin kun voi itse donaa vaan 1000 € sillä ota tästä näin vaan. Ei se niin kun, ei oo se omia rahoilla. Ei kellään voi olla 1000 € vaan vippaa tuolla jollekin tubettajalle. Mutta saako sanoa näin vanhemman näkökulmasta? No. Minusta se on ihan järkyttävää tuo
donausjuttu ylipäätään, että miksi ihmeessä tilaajat tai videoiden seuraajat tai mikä ikinä se livestreami onkaan, niin sitä donataan sitä rahaa, niin minkä takia? Lähettäkää enemmän vaikka fanipostia, joku kirje tai jotain, mutta siis ei niinku ihan älytöntä se, että koska mä oon ihan varma, että kukaan tai harva käyttää omia rahojaan siellä. Et nimenomaan se, että siellä menee vanhempien rahoja ja siitä seuraa ongelmia ja mä ainakin toivon, että sä et niinku millään lailla niinku sun videolla niinku kannusta porukkaa donaamaan. Et mieluummin ehkä niin päin, että sanoo, että elikää laittako mitään. Et laittakaa enemmän vaikka sitä fanipostia tulemaan, että jep, se olisi parempi. Pelasin Grännyä salaa yöllä. 2 viikon puhelinkieltoa, et perusyö. Mitäs tohon nyt niinku sanois? Miksi sä pelasit yöllä? Niin, onko sillä sanottu päivällä että, tai illalla, että nyt puhelin pois ja joku selkeä sovittu aika. Ja näin meillä ainakin toimii. Mm. Sä tulet puhelimen pois ja mä uskon siihen. Onhan joskus ollut sitäkin, että säkin oot tehnyt yöllä vaikka mitä tuolla puhelimella. Mm. Muistatko? Muistan. Niin. Sitten rupeat koulusta tulee tietoa, että Tito on väsynyt ja Tito ei jaksa sitä tätä ja että mistä kiikosta. Mä olin paljon pienempi silloin. No niin, sä olit 8. Niin, 8 silloin. Niin. Sain 2 päivää puhelinkieltoa, kun jäin kiinni energiajuomista ja siitä, että olin koulun katolla. Tuossa on ollut paljon parempi, jos olisit jäänyt energiapiimaa, jos olisit ollut koulun katolla. Sä olisit saanut 1 päivän vähemmän puhelinkieltoa. Mietitpä nyt, olisit jäänyt energiapiimaa koulun katolla. Minkä ikäisestä on kyse? En tiedä. No tuosta energiajuomistahan ei varmaan tarvii se ihme. Kaikki tietää sen, että sitä ei kannattaisi niinku kenenkään opetella juomaan. Ei lasten, ei nuorten, eikä aikuistenkaan. Että ihan turhaa kaiken maailman lisäaineita sun muuta hömppää siinä. Että juokaa tosiaan sitä Tikstun lanseeraamaan energiapiimää ja siitä saa hyvät pärinät. Joo, Tikstun lanseeraamaan. Koulu katolle, niin sinnehän ei ole kellään mitään asiaa. Minkäköhän takia sinne ei saa kiivetä? No, ei siinä mitään asiaa mennä. Ei siinä ole mitään asiaa, mutta miksi sinne ei kannata kiivetä? Jos vaikka tipahtaa niin alas. No mitä se, sieltä ei tarvi kuin kerran tippua. Mm. Niin. Käy näin. Vittu, halki poikki pino. Joo. Ei koulun katolla eikä minnekään muillekaan katolla ja varsinkaan energiajuomia. Joka energiapiimää. Sain pienen semmosen vanhan iPhone 4, niin mun YouTube ei toiminut, niin heitin sen telkkarin päin. 2 vuoden puhelinkielto. Mitähän tohon nyt vois sanoa? Mä en niinku vois kuvitella, että mä niinku ikinä olisin rakennut niin pahasti, mä olisin heittänyt jonkun mun puhelimen johonkin tai ylipäätään mitään älylaitettä, joka olisi niinku arvokas. Mm. Et niinku, mä en vaan ymmärrä niitä, ketkä rakentollaan. No kyllä mulla on kyllä aika lailla hihnapalais kyllä tossa vaiheessa taas, että jos niinku... Ja se heittää vielä sen telkkarin päin, jos... Niin. Mitenköhän sille telkkarille kävi, jos sä ajatat sellaisen puhelimen näin vaan? Ei varmaan telkkarillekaan hyvin käynyt. Älkää rakeetko liikaa. 2 vuoden puhelinkieltä niinkö? Niin. On siinä kunnon penaltti kyllä tullut, mutta ehkä niin. Ei tohon voi hirveet sanoa. Ei taas tiedä yhtään tapausta, että minkälainen tyyppi on kyseessä. Että tuleeko paljon räiskättyä, kun suuttuu. Että... Mm. Mutta meillä onneksi on ainakin pysynyt aika hyvin silleen, että ei. Kiukkunen saa olla ja vihane, mutta tavaroita ei tarvi rikkoa. Että kyllä semmoista niinku kiukkua saa olla ja pitääkin olla. Että se, tavallaan jos ei semmoista ole, niin sitten niinku siitä pitää olla huolissaan, mutta ei rikota mitään. Koska ne on aina kalliita ne vehkeet. Yksi mun tuttu osti limuaatoma... Joku aivastus tulee. Anna tulla. Yksi mun tuttu osti limuautomaatista 200€ limua puhelinlaskuun, niin se sai 2 kuukauden puhelinkiellon. Niin kuka ostaa niinku 200€ niinku limua? Kuka? Se on halunnut myyä sitä, koska se tehnyt vaikka rahansa. Joo, mutta... Sitten ostaa 2€ kokiksi ja myy 1€ sen, niin saa... Voittoa! Tosi järkevää. Mutta joo, taas herää kysymys, että onko tämmöisellä kaverilla niinku syytä olla puhelinta ollenkaan. Siis vielä itkunarua ja moijaa perään. Sinne meni 200€ limuautomaatti. Niin.
en tiedä tarviiko tommonen mies puhelinta tai tyttö niin puhelinta ollenkaan. Sitten taas toisaalta niin pitäisikö olla jotain viikkorahaa vähän käytössä, ettei tarvii yrittää tehdä itselleen viikko karkkirahaa sitten ihan kaikin keinoin. Sellainen. Ihan oikein puhelin lähti. No tässä oli kaikki puhelinkielot tältä kertaa. Käykää seuraamassa puhelinkielot Instagramista ja joo, mitäs meillä tässä vielä? Tilatkaa kanava, meillä on kohta 90 000 tilaajaa täynnä ja käykää tilaa Iskän kanava myös. Mä laitan sen tohon infonappulan juttuun tohon noin. Käykää tilaa Palomies Sami. Palomies Samikin on tullut nyt 20K. Pienet sille. Oh yeah. Pienet sille ja ei muut. Ei muuta. Mä nähdään seuraavassa videossa. Se oli Tikstu, Iskä ja Hessu! Täällä taas. Hessu! Toi jossakin. Se on lähtenyt hatkaan. Annetaan penalttia sille. Joo, te olette nähneet sun puolella. Luu piiloon laitetaan 8 viikkoa. Luu kieltä. Tennispallo piiloon sille 8 viikkoa. Eikö meillä tässä mitään muuta. Kiitos, kun katsoitte. Heippuli hei! Tällä kertaa mä tuon työnnän mun naamon tähän näin.